Oli se kiinni vielä. Joo, mä oon tässä 2-3 päivää vähän ottanut selvää ja kiireskellyt. Niin mun nähnyt, kun täällä moottoripyöriä, niin joku Red Reaper jotakin mainostaa jotakin kahville tulla, niin se oli jossakin tuolla öljykentti, jossakin tuolla ei niiden paja edes näy kepsissä, ainakaan mun tomtomissa ei näy niiden mitään merkintöjä, mutta jossakin siellä on joku prätkäjengi. Ja yhteen Lostin poika minä törmäsin Keskimaalla. Niin joo, aivan, elikkä niiden pari kerralla saattaa täällä ollakin. Joo, mutta ihme sälleä täällä vittu, jokainen tulee kysymään henkkareita, ja sitten kun aloitat, että mitä vittua sä poika henkkarilla teet, niin sieltä osoitellaan satanan takapenkiltä, etupenkiltä asetta kerrataan, nyt tota, tänne. Joo, kyllä, ja Keskimaalla sama homma vittu. Aika erikoinen toimintamalli. No kyllä. Just. Kuulostaa hyvältä, tai erittäin mielenkiintoiselta. No kyllä, mä oonkin sen verran tosiaan se tuommoinen kirjanhakki illaksi luettavaksi, niin vähän siinä kattonut, sinne menneen noita kondomeja ja sulat. Siellä on vaikka minkä näköisiä, että tänä päivänä vaan tuossa aamulla, kun heräsin 4 jälkeen, niin pompii jo peräkonttipakusta ulos tuossa Keskimaalla, niin aloin töihin, niin vähän karsasti, mitä täällä kaikkia on. Joo. Kuulostaa, että kyllä tällä on vähän kaiken näköistä tekemistä ja touhuttavaa. No kyllä on. Ei niinku... Joo vittu, kun ne yhdet jantterit vei mun satana sen pakun, kun mä otin tuolla Kruveen lähettyvällä paku ulos, niin 2 jantteria hyppäs suoraan mun pakkuun ja jokarru, kun mä yritin juosta perässä, mutta vittu mä en nyt ottaa pyörää heti samasta tallista ulos, niin... Mut onneksi ne oli löytynyt tuolta... Vittu, mistähän ne oli jossakin, että itä-itäisen varret oli löytynyt ja ajatettu onneksi tuonne varikolle, että oli säilynyt tavarat onneksi. Vittu, se oli kaikki. No niin, helvetin hyvä, että nyt lähtenyt koko auto ihan tyhjäksi. No, tämä juuri. Joo, sanotaanko näin, että Porissa eskaloitu pikkusen pahasti tosiaan. Mä... Niin, siellä meidän, no mitäs siellä? No, sanotaanko näin, että eläköity meidän päälliköt pressasta ja varapressasta lähtien, niin jokaisella tuli himo päässä siihen isommalle pallille. Et no sen jälkeen se eskaloitu, kun jokaisella oli halu, niin siellä alettiin niinku vainoamaan omia ja keksimään tekosyitä. Ja loppupeleissä se meni siihen, että pari äijää tapettiin sen takia, kun ne oli puhunut paskaa niin kerron sisäisesti, niin mä otin lopputelin siitä hommasta ja hyväksyttiin se, palotin pyörä ja eroraha annoi. Sen jälkeen silti ne jahtas oli ongelmissa heidän kanssa ja kaveri, ne tappoi mun parhaan ystävän, joka kanssa eroi samaan aikaan, niin sen jälkeen mä lasautin niitten sen hetkistä johtoporrasta päähän ja ne hakkas mut vankilaan ja olinkohan mä koomassa vittu 4-5 kuukautta ja plastikakirurgi kautta vittu karkuun tänne. No niin justiinsa. Tuossa ajan sitä eskaloitu ihan jo kunnolla. No se oli, kun satana johtoporras oli moni vuosi oli sama päällystö, pressat ja varapressat, niin se kuri ampui ihan täysin. Kaikki alkoi omia hommia tekemään. Ei kukaan näkynyt, missä naiset tuli kuvioihin ja vittu aivan eskaloitu. Niin justiinsa. Ja se on vielä helvetin hyvä soppa sitten, kun ne alkaa sammaa naista kihistelemässä jätkät. Niin. No kyllä. Siinä vaiheessa mä nostin hatkat sieltä, että mä oon tosi eroraha ja pyörä. No niin. No. Jo Tommi minä tapasin ja sieltä on tulossa vielä mä tuon mukana tuolta Keski-Suomesta pitäisi lentolaskeutua todennäköisesti. Toivottavasti nyt viikonloppuna pitäisi päässä paikan päälle. No niin, se olikaan vaikuttaa ihan hyvältä. Joo. Joo, ei täällä silleen niinku nuo pajakkin, ne vittu... Onkohan ne päivässä 1 tunnin auki ja sitten kun meet sinne, niin siellä on hirviät jonot ja Niin. On sitten omia kavereita saatana huollattavat siellä ja aivan järkyttävän kalliita. Mä ajattelin, en vaihan vielä väriä tuohon pyörään perkele. Sen verran tein paskaroskaduunia, että mä saan tämän sopperin ulos tuolta. Joo, se on sellainen, niin tuli itsekin huomattu, että ei niin kuin ihan... Ei niin kuin ihan tuo raha kasva puussa. Joo, ei paska joutuu vittu tekemään, mutta sanoisin aika semmosia hommia välttämättä, mihin ei halua, mutta kyllä se saattaa jostakin olla heittävää. Näinhän se on. Eipä sille minkään voi. Mikähän vittu juuri tuossa on oikein? Paleet on ainakin hiljainen paikka. Mä oon nähnyt siellä ainakin
Vähän niinku eläköitynyttä väkiä näyttää olevan. Joo, siellä on vähän nuorisoakin, mutta ei ainakaan niinku silleen... Joo, mulla on sulla puhelin näköjään. Lexo! No niin, hietäkö ja tässä terve. Terve, terve. Tää on nyt aikaa myyä tuota ne kupariharkot. No itse asiassa ne kerkes jo valitettavasti mennä tossa, niin no, minä palaan asiaan sitten, jos näitä tulee vielä lisää tuohon. No joo, totta kai. Jees, ei mitään, kiitos sun. Jos on jotain joo. Myytävää. Selvä, tehdään tälle. No niin, tälle. Moi. Joo, tuoli oli ehtinyt soittamista harkkohommista. Joo. Kyllä mä sen huomannut ainakin, että kysyntään noille kaivoskosakat, jos sieltä sitä hiiliä ja harkkoja tulee. Ja kyllä niin kuin mitä minäkin kävin, sulla noita muovipusseja ja... Otapa nyt, mulla on se... Katopa tuota, hetkinen, mulla on täällä penkiällä se kirja. Mä näytän sulle. Okei. Okay. Katoppa sieltä. Siellä on vähän kaiken näköistä sitten tuota, että kyllä niitä menne niitä muovia, mitä autosta tulee, niin niistä, mitä mä oon rankennut romuttamassa, niin siellä nuo virolaispojat, kun melko nopea romuttaa ne auto, kun ootat siinä, niin tuota, sillä mä oon tehnyt 3 tonnia nyt 2 päivää, niin kuin melko nopea, plus sitten vielä tuota, vähän tutkinut noita hanskalokeroita, niin kyllä se ei aika nopea, se 3-4 tonnia tulee rahaa. No joo, täällähän on vaikka mitä. On joo, mä itselläkin vielä pikkuhiljaa vähän kattonut, mitä siellä on. Onkohan tuo hotelli minkälainen, saatana? Kyllä, siellä mulla tavaroita on. Eihän sinne okay. Nyt ihan mahdottomasti mahu. Mutta tota, kaitaan sinne, niin näin. No vittu, mä katsoa se hotelli hommaa. Joo. Sitten toi perkele Mosperi siitä vaan mainittiin. Hänkin on vissi siellä. Joo, se on muuten mulla tuo sille huone, mutta ei sinne ihan älyttömästi ei mahu, mutta jotakin kuitenkin. Aivan, kyllä. Siinäpä käy sinä se vuokralisäntä Sesso ovella, niin minun venttala tässä. No niin, se oli. Jees. Joo, pitääkö vaan hakea käteistä tuossa jossakin vaiheessa sitten. Mutta joo, kyllä mä huomasin sen isännän tuossa vielä. No niin, hyvä. Jees. Tota, pitäisikö mä eikä vaan heittää nuo harkot sinne pakukonttiin? Joo, käyvä vaan. Se on siellä, se on se vitu road, tämä keskivaa vittu, se mikä siinä on ne kauppa ja tuota... Okei, okay, no aja eilä minä tumpelen joo. Kurrutti kummin vaan, miten sitä me ei mitään reitellä varasta kaikkolota? Onks tämä? En minä näitä halunnut. Eikö tää näkyy olla käessä tää TMS? Onks se vittu? Noni, no. Tos, no, perkele, pysy paikalla! Aika herkästi. Mistä sitä lähtee pois?
Tui tui. Aika säpäkästi menee niinku oikeesti poikki toi tiirikka. Pitää muuten jättää tuo kepsi tuohon, että me löydetään oikealle varastoon takaisin. Tui tui. Elää. Jolle palaa aina rikospaikalle. Eihän tuo nyt on vittu menossa minun varastolle. Parakele. Ei puhutu kuin popcornit tästä vittu ennen. Huomaanko nuo poliisit edes meitä vittu. Ei nyt vittu. Lähtikö ne pois ja... Mihin ne ajo? Eikö se tuonne rakennuksen taakse? On se vittu siellä. Tulluko tänne? Kiusan mielessä on pakko käydä kokeille ja ihan mielenkiintoista, että pystyykö tuohon enää menemään tuohon varastoon. Sinne vaan. Kuka vittu se tuolla juoksu? Nyt on jännä oloinen varasto meillä tässä. Kaikki vittu olla koko ajan vittu. Mitä helvetti, mistä tuonkin jätkä nyt tuli tuonne? On kyllä, on nyt on aluttu varasto. Anna minä arvoa, sieltä tulee nyt polli sitten. No, tätä showta on pakko kattoo. Minne se sykenttä? Oliks toi kyttä vai eiks se ollut kyttä? Ei, minä tarviin popcornit ehkä tähän. Samalta varastolta on nyt koko ajan.
että jos poliisit tulee, niin mie jään tähän katsottaa, että kahtoako ne yhtä lähiympäri. Hei, nyt mie tiiä. Kohtii rikoja ja tullaan älyy taas. Sitten se on Terve. No terve, se taas kerätä meikäläistä jo. Joo. No löytikö siltä? Lapsista vaan, että mikroauto uuni ja sandaalit. Hei vittu, pitääkö mikroauto, ei kiitos. Mikroauto uuni ja sandaalit. Ihan vitun kannattavia keikkoja, eihän siinä. Kuka tuo oli, kun kuulosta niitä tuolta? Tuohon kuulosta vittu tuolta. Ei kulta. Tähän joku toinen meistä. Mie en vittu tuonne enää mene. Mahtuuko mä näistä tavaraa kanttu? Mahtuu sen. Se on jossain tässä. Ei me ole vaan liian vanha tämmössä vitu älypeleihin. Tuolla oli joku XQ-minnikki, se nyt ratsasti. Ei vittu, miten tarvilla. Me on ihan liian vanha tämmössä. Ei! Älytykset laukasi. No kyllähän se tietysti tollekin onnistuu. QV. AR79, missä meillä on AR79? Tuolla. Joo, okei, no niin, nyt me taas näitä jututta. Rovella vittu kahvingeitin käänsä tällä, että hei moro jätkät! Mutta hommiloilla! Vittu! Hei, jättää nyt toi ihan paska! Juokse, saatana! Vittu, mitä tänne rosmo. Rehellinen rosmo, kun saattiin myö kahvinkeitin. Eihän me nyt se... Kuuletko? Joo, kuule. Mulla on kahvinkeitin nyppissä kiinni ja eihän me tätä saa minnekään takakonttiin, kun mä olin moottoripyörällä tällä keikalla. Ootappa, minä otan jonkun auton keskimalta ja tulee. Jees, kiitos. Mie luulin, että se ottaa joku yhden iteen. Pitääkö tuossa niinku oikeesti, että siellä niinku käyt sieltä ensin kahvikeittimiä ja sitten telekkari ja oletuksena, että poliisit ei saa sitä. No, tietysti jos se sniikkailet ja menet sniikistä sitten riikistä, niin onhan se mahdollista, mutta onhan tää nyt kaattaa tätä kahvinkeitit. Joo, hauska. Hauska ajatus silleen, mutta jotenkinhan tuon pitäisi saada, että tiputa vaikka maahan se kahvinketi, jos me vähän niin kuin me nyt halusin, että me tarvitsemme kahvinketitä. Mutta sen, joku tuohon pitää saada, että niin kuin, vittu saadaan pois käsistä, ja, mutta se itemikin samalla menee sitten käyttökelvottomaksi. Nyt on steikö meitä tarjolla. Tää on tämmönen takeaway-kahvi. No helvetti. No niin, mitähän tuolla kahvikeittimellä viittois tekköä? Meillä tos on kepsi, mitä pyörähakke tuota. Joo, menisiköhän se... Ostaako se, joka tuossa se kirppatari äijä? Se osti muuta Gameboy ja rikkää sen Gameboy ja... Mitähän muuta se osti? Varrikillä pitäisikö testata se? No et aja tuohon aikaan, kun kevät tuu pyörähakke tuota, että se kirppari. Joo, terve! Terve. Nyt tos uskomaton tarjous. No? Osta Mokkamasteri 250, vain tänään, only for you. Just eilen osti kuule uuden kahvikeittimeen. Oot päivän myös. No voi vi... Heippa!